Palestinian Roots ry on omistautunut Palestiinan rikkaan perinnön säilyttämiseen ja edistämiseen. Erilaisten kurssiensa, koulutustensa ja opetustapahtumiensa kautta he pyrkivät kouluttamaan ja lisäämään tietoisuutta palestiinalaiskulttuurista, musiikista ja ruoasta. Järjestämällä inklusiivisia tapahtumia ja ylläpitämällä sähköisiä viestintäkanavia he pyrkivät tavoittamaan mahdollisimman monet ihmiset ja jakamaan tietoa Palestiinan historiasta ja perinteistä. Yhdistyksen jäsenet osallistuvat aktiivisesti julkiseen keskusteluun ja palestiinalaiseen perintöön liittyvään tutkimukseen edistäen entisestään tämän kulttuurin ymmärtämistä. Säännöllisillä kokouksilla, näyttelyillä ja tapahtumilla ne tarjoavat jäsenille mahdollisuuksia esiintyä ja jakaa palestiinalaista kulttuuria yleisön kanssa. Lisäksi he pyrkivät lisäämään harrastusmahdollisuuksia ja luomaan säännöllisiä tietoa ja ymmärrystä edistäviä tapahtumia. Järjestämällä varainkeruutilaisuuksia, kuten basaarit ja kirpputorit, yhdistys kerää varoja toimintansa tukemiseen. Loppujen lopuksi Palestiinan Roots ry:n ylpeät jäsenet uskovat, että oppimalla ja ymmärtämällä palestiinalaista kulttuuria ja arvoja voimme edistää vahvempaa ymmärrystä ja rauhaa maailmassa.